Sosiaali- ja terveystoimen yhteistoiminnan neuvottelut etenevät hyvää vauhtia. Yli puolet joensuulaispäiväkotien lapsista viettää kunnon kesälomaan. Tässä aiheitamme tänään. Hyvää iltaa Karjalaisen paikallisuutisista. Kontiolahden ja Joensuun sosiaali- ja terveystoimen yhteistoiminnan neuvottelut etenevät hyvää vauhtia. Suunnitelmien mukaan yhteistoiminta-alueen työntekijät tulevat Joensuun kaupungin palvelukseen vanhoina työntekijöinä. Yhteistoiminta-alueen talouden hoitaminen tulee Joensuun kaupungin vastuulle. Toiminnan kustannukset jaetaan Kontiolahden ja Joensuun kesken. Kumpikin kunta vastaa oman kuntansa asukkaan käyttämien palvelujen kustannuksista. Kunta- ja palvelurakenneuudistuksesta annettuun lakiin pohjautuvat neuvottelut alkoivat huhtikuun alussa. Jos yhteistoiminta-alue päätetään perustaa, se aloittaa toimintansa vuoden 2013 alussa. Maakunnan järvien vedenpinnat olivat toukokuun lopussa keskimääräistä alempana. Pyhäselällä vajausta oli lähes puoli metriä. Veden vähyys näkyi myös jokien virtaamissa. Pielisjoessa vettä virtasi noin 90% normaalista. Koitajoessa ja Lieksanjoessa virtaama oli lähes neljänneksen tavallista pienempi. Toukokuussa Pohjois-Karjalassa satoi hieman tavallista vähemmän. Kesäajan erikoisjärjestelyt ovat alkaneet päiväkodeissa. Joensuussa yli puolet lapsista jää kesällä hoidosta pois kuukaudeksi tai kahdeksi. Moni vanhempi tarttui kaupungin tarjoamiin maksuttomiin kuukausiin. Kesällä hoitolasten määrä päiväkodeissa on ilmoittautuneita huomattavasti pienempi. Ilmoittautuneista kolmasosan arvellaan jäävän kotiin. Kesäjärjestelyjen aikaan iltahoito ja vuorohoito on keskitetty yhteen paikkaan. Iltahoidosta vastaa tänä kesänä Punahilkan päiväkoti. Vuorohoidon vastuu on Tikkamäen päiväkodilla. Tänä kesänä tehdään remonttia useassa päiväkodissa. Aiheesta lisää Karjalaisessa. Sanomalehti Karjalaisen Käki-kesälehti ilmestyy jo 15. kerran. Lehti ilmestyy tällä viikolla aikaisemmista vuosista poiketen iltapäivälehtikoossa 80-sivuisena lukupakettina. Sivuilta löytyy pohjoiskarjalaista elämää, ihmisiä, tapahtumia ja tekemistä. Käki jaetaan tämän viikon aikana Pohjois-Karjalan jokaiseen talouteen ja sen lisäksi muualta Suomesta tänne tuleville mökkiläisille. Lehden painos on hulppeat 97 000 kappaletta. Kaksi lihasonnia on edelleen karkumatkalla Viinijärvellä. Kaikkiaan 14 sonnia pääsi karkuun, kun 19 sonnin kuorma tuotiin karjatilan pihaan 2,5 viikkoa sitten. Viimeisimmät kolme otettiin kiinni perjantain ja lauantain välisenä yönä. Kahden viimeisen karkulaisen tiedetään piilottelevan Kuopiontien eteläpuolella Siikoniementien ja Siikakoskentien välissä noin 500 hehtaarin alueella, jossa ne on nähty kahtena yönä. Massiivinen ajojahti jatkuu siihen asti, kunnes sonnit löytyvät. Joensuun nuorisovaltuusto järjestää huomenna street-tanssitapahtuman Joensuun torilavalla ja kävelykadulla. Valtakunnallinen tapahtuma järjestetään jo kolmatta kertaa. Joensuun tori täyttyy tanssilla, teatterilla, musiikilla ja graffitikisalla jo kello 13 alkaen. Varsinainen tanssikilpailu käydään kello 18. Kerrotaan vielä, että suomalaisen 44-vuotiaan miehen epäillään syyllistyneen törkeään rattijuopumukseen sunnuntaina Niiralassa. Mies puhalsi Niiralan rajatarkastusasemalla 2,13 promillea. Mies oli tulossa Venäjältä Suomeen. Henkilö oli siinä määrin juopunut, ettei häntä pystytty kuulustelemaan. Tapauksen tutkiminen jatkuu miehen kotipaikkakunnalla Etelä-Suomessa. Vielä säätietoja. Sää jatkuu helteisenä Joensuussa. Huomiseksi on luvattu 26 lämpöastetta. Tuuli puhaltaa heikosti etelän suunnasta. Helteet jatkuvat ainakin lauantaihin saakka. Ja tässä olivat uutisemme tänään. Hetken kuluttua urheilua meiltä näkemiin.